Kyllä 81 nuorten maailmanmestaruuden jälkeen ja sitten tietenkin täällä Lahdessa Salpausselänkin saat niin kuin täällä kuitenkin tunnettiin sitten, mutta ja tietenkin kun iltapäivälehti kirjoitti, että mä oon tähden lento, niin sekin laittoi sitten yrittämään ja olihan mä tällä sitten kakkonen täällä 81 silloin. Yksityisyys häipyi ihan kokonaan, musta tuli hirveä arka, mä halusin aina niin olla yksi vähän niin pakoili ihmisiä ja mun elämä muuttui niin täysin. Hirveästi oli niin kuin, ihmisiä ympärillä, mutta kuitenkin mä olin aika yksinäni. Se oli vaan jaksettava. Ja sitten tämä, mikä negatiivinen julkisuus tuli aikanaan, se alkoi siitä, että mä en halunnut antaa lehtihaastatteluja ollenkaan, koska mä olin niin arka ja niin päin. Sitten ruvettiin kirjoittamaan negatiivisia asioita negatiiviseen sävyyn, joka taas toi mulle hirveästi voimaa. Mä halusin niin kuin näyttää, että mä oon kuitenkin huippu-urheilija ja on hyvä tässä lajissa. Niin nämä antoi mulle sitä potkua sisäisesti. Ja en antanut periksi, enkä antanut vaikuttaa noiden lehtijuttuun, vaan päinvastoin ne negatiivisuus toivon voimaa. Toisaalta niin mulla on hirveän hyvä tilanne siinä mielessä, että mun ei tarvinnut pitää kulissia pystyssä ja mun ei tarvinnut pelätä, että mitä huomenna sitten, jos tää joku asia paljastuu. Eli kyllä mä oon niin semmoista vapaata riistaa ollut, edes pelää niin Suomen kansallekin, että ja se on niin kuin taas vienyt mua eteenpäin. Että jos ei vanhoja olisi, ei olisi kyllä niin urheiluakaan. Ne panit niin tuo sitä niin itseluottamusta. Kyllähän sillä on hirveästi, mutta mulla ainakin oli suuri merkitys. Mä sen näyttämisen halu niille ihmisille, että mä oon hyvä. Niin se on niin kuin 50% vaan tai antaa suoritukseen niin enemmän potkua kuin muulla. Sitten mä oon toiminut ihmisten kanssa hirveän hyvin. Ja ihmiset tulee mulle juttelemaan, ne tulee juttelemaan omalle pojalleen tai hyvälle kaverille tai ystävälle. Että mulla ei ole mitään ongelmia näiden systeemien kanssa. Kyllähän tämä tietenkin kotimassa tämä salpausselkä on, mutta kyllähän ne se tuntuma ja fiilis on erittäin hyvä. Vaikkakin kotikisat on aina vaikea. Mulla oli niin ainakin vaikeammat kuin ulkomaan kisaille. Kuitenkin se jännitys ja se tunnelma, niin kyllä se täällä se paras. En ole pitänyt itseäni idolina ja jos mä olisin pitänyt, niin on varmaan joku kusi olisi päähän. Et mä oon niin pyrkinyt olemaan se samanlainen urheilija kuin alussa asti. Ei ole semmoista aikaa, että missä vaiheessa olisi niin huomannut jotain. Totta kai se niin kuin näin on, että lehdet kirjoittaa tälleen, niin mä en halunnut sisäistää sitä. Mä halusin pysyä vaan justina normaalina kaverina. Mä oon varmaan nytkin. Se on just toi, tää rehellisyys nimenomaan, niin se on meille suomalaisille, varmaan muillekin, niin varsinkin meille, niin se on hirveän tärkeä asia. Eli nyt mennään tähän näin, että kulisseja ei tarvitse pitää pystyssä. Niin oot rehellinen, oli vaikeita asioita tai sitten et voi hyvin. Mua henkisesti ja tälleen näin, niin se oli viety mataa alkua. Niin helvetin vaikeita, että vain paikkoja mulla oli 2 kertaa leikattu selkä ja siihen sitten voimisti sitä loppua. Sitten mä oon kuitenkin siitä pikkuhiljaa ja vieläkin käyn mäessä. Niin mulla oli hyvä onne se, että niin tuli tuo musiikki tuohon mukaan ja sitä pikkuhiljaa on kehittynyt siinäkin. Jos se kysyi multa näin, että osaatko laulaa, mutta en tiedä, kun en ole koskaan koittanut. 2 viikossa papan biisi CD. Ensimmäinen yllätystä kyllä.